Eilen oli kyllä jotenkin ihan hitsin rankka päivä. Toki rankat päivät on ihan hyviä välillä, että kun ne saa vähän elämälle perspektiiviä ja silleen, eikä eilenkään silleen nyt niinku mitään niinku semmoista tapahtunut, että olisi oikeasti niinku elämänloppu ollut lähellä. Vaan lähinnä liikaa juttuja saman päivän aikana. Eilen oltiin siis eläinlääkärissä Tuuven kanssa. Silloin oli toi niinku hammasröntgen ja sitten sillä oli toi hammaskiven poisto ja siellä röntgenissä sitten paljastui, että Tuuvella on se, onko se joku parandotiitti vai joku tämmönen piensairaus. Ja että siltä pitää repiä se etuhampaat. Me ollaan siis pesty Tuuven hampaat joka päivä. Ja me ollaan vuosittain käytetty se hammaskiven poistossa ja hammaslääkärissä. Tää oli joka kerta, kun me otettiin noin röntgenit. Ja sieltä sitten paljastui sillä heiluu etuhampaat, niin pitää poistaa ainakin osa niistä. Ja siis eniten tässä harmittaa se, että kun ollaan leikitty vaikka vetoleikkejä tai jotain, tai pesty niitä hampaita, niin Tuve on todennäköisesti tuntenut kipua, mutta se ei ole sitä meille osannut kertoa. Ja sitten kun Tuve ei oikein näytä meille siis silleen kipua, että se vaikka murahtaisi tätä. Tai no silloin kun sillä on joku kipu, niin jos siihen kipukohtaan koskee, niin se murahtaa, mutta hampaat nyt ei mene tähän. Onneksi sillä kaikki poskihampaat oli näin fine. Ja sitten mä kysyin sieltä lääkärit hirveästi, että no ollaanko me itse aiheutettu tää jotenkin niin kuin jollain, mutta kuulemma ei. Tää on geneettinen, eikä voi mitään. Se harmitti, niin sitten vielä se harmitti kans tosi paljon, että kun me mentiin siksi aikaa Evenkaan Kirpputorille, kun me oltiin siellä, tai Tuve oli siellä lääkärissä, niin me mentiin Kirpputorille siksi aikaa, kun se kesti 1,5 tuntia se operaatio. Niin sitten kun me ajettiin Kirpputorin pihaan ja oltiin lähtemässä sieltä Kirpputorilta, niin meidän autosta paloi valot. Siis mittarit ei toimi, mitkään noi sisävalot ei toimi. Että niin kun noi ajovalot toimii, mutta ei näy esimerkiksi, että paljon bensaa, paljon moottorilämmin, kuin nopeasti me ajetaan. Mitään tollasta ei näy. Niin silleen niin voi että se niinku pisti niinku harmittaa, siis kun mä oon semmonen, että kun mulle tulee stressi, niin mä stressaan mun koko keholla. Mä stressaan niin paljon mun keholla, että mulle tulee fyysisesti tosi niinku paha olo. Ja siis silleen, että mun sydät nykyttää. Mä niinku stressaan tosi paljon keholla. Niin sitten se, että niinku mä en pystynyt nauttimaan enää ollenkaan. Eikä Evekään. Eve on myös semmonen, että se niinku imee mun oloon sitten. Ja kun me ei autosta mitään silleen ei tiedetä, että onko, mä yritin vähän googletella, no aika monta vaihtoehtoja, voiko sähköjohto voi olla viturallaan tai sitten sulakkeet mennyt ja näin, mutta en osaa autoille mitään tehdä ja sitten just se, että ei sillä nyt hirveästi uskalla ajaa, kun ei näy niin kuin, että no Mapsilla katsottiin sitten, että kuinka nopeasti me oikein ajetaan, koska Mapsissa näkee, että kuinka nopeasti liikkuu. Niin sillä osattiin niin siis edes vähän niin kuin arvioida sitä meidän nopeutta, mutta ei mikään muu viisari, tai siis eihän sekään viisari, mutta mikään viisari ei liiku, ei mikään sisävalot pala. Onneksi sen tänne ajovalot palo, koska kun me ajettiin sieltä kotiin, niin oli aika pimeetä, niin sillain, että, mutta odottakaa se, kun soittaa. Okei, mä sain siis puhelun, joten mä laitan nämä videot varmaan 2 erässä, koska mä rupesin miettimään, että jos mä laitan nämä niinku, samaan videoon, niin sitten mun pitäisi jotenkin niinku editoida. Mä tarkoitan sitä, että siitä tulisi ihan jättimäinen video, eikä se todennäköisesti mahdu mun puhelimeen, kun mä liittäisin nämä yhteen. Pystykään YouTube? En mä tiedä. Mutta tosiaan on Tuuvella hieno pallo. Kattokaa, niin totta kai se pallo on hieno. Se on Tuuven lempilelu. Mutta huomenna on ystävänpäivä. Mä sain mun yhdeltä parhaista ystävistä kukkia. Onkohan näin lupahtaneet, kun mulla oli tänään se PR-tapahtuma, josta tulee erikseen video, niin mä oon saanut nää jo aamupäivästä. Hei, hyvältä näyttää. Nää on ollut yli pakkasessa. Ihania. Laitan näille joku maljakko. Katsotaan vaikka, että mä potkin palloa tälle koiralle. Katsotaan, että jos vaikka
oiskohan tää jopa tää mun uusin. Niin testataan, että kuinka tämä pitää vettää. Tää on mun 33. työ. Lehmämaljakko. Kyllä. Vitsi, tää on muuten, mä kuvaan siis Osmo Pocket 3, niin kun mä ostin sen Creator-kombon ja tossa tuli toi jalusta, niin kehun sitä. Se on hyvä. Se on hyvä, koska mulla on siis yksi tosi hyvä selfie, Annika pitää laittaa kylmää, että mä tuuttanut. Tosi hyvä selfie, ja mut siinä on tosi pitkät nuo jalat. Niin toi on kyllä nyt hyvä, kun katsotaan päästäänkö tää vettä. Tässä menee yksi halkea. En mä tee, ei se kai päästä vettä. Noniin. Mut niin, mitäs mä valitin? Mä valitin eilisestä huonosta päivästä, että meni auto, koiran terveydestä tuli negatiivisia uutisia. Jestä nenä ei voida. Mä meinaan tein yhden koira ja sen nenä vuosi. Tää ei näköjään voida. Mut sitten illalla mä siis itkin. Mä kävin kylvyssäkään ei auttanut. Mä olin tosi stressaantunut. Sitten mä menin itkeä yksin makkarin, koska mulla on välillä silleen, että mä haluan niinku ihan itkeä niinku yksin. Että vaikka mä saisin lohtuukin, niin mä haluan itkeä välillä yksin. Ja sitten no sen jälkeen kun mä olin itkenyt, niin sit mä menin Even viereen ja katsottiin sitten yhdessä sarjaa. Ja sitten siinä, kun katsottiin, niin mulla alkoi tulemaan paljon parempi fiilis. Sitten mä rupesin ylipäätään miettimään, että mun koira on kuitenkin hengissä, sen ongelma on ratkottavissa. Se on vaan esteettinen juttu, vaikka toki tulevaisuudessa se kyllä voi vähän vaikuttaa, koska sitten pitää käydä usein siellä hammaslääkärissä. 10 kuukauden välein meidän pitää sitten käydä siellä. Poistetaan sun hammaskiviä, ottamassa ne röntgenit, että tiedetään, että onko se sitten edennyt se juttu sinne. Niin. Mutta niin, mä saan mun koiran kuitenkin ehjänä takaisin, elävänä takaisin. Ja hänen ongelmat saadaan ratkottua. Ja auto, mä en tiedä mikä siinä on, se on ratkaistavissa rahalla. Vaikka mä en ole mikään todellakaan rikas eikä mulla ole mitään ylimääräistä muuta kuin mulla on tili kyllä silleen, että mä pystyn aina hoitamaan Tuuven eläinlääkäriasiat ja kaikki tommoset auto- ja Tuuveen jutut, niin ne menee aina mulle ja vielä puoliksi muutenkin. Mut sitten ihan oikeesti, voiko elämässä mennä paremmin, kun mun huolet liittyy tällaisiin asioihin, mikä ei niinku ole lopullisia ja mä voin itse tavallaan vaikuttaa, tiedättekö? Kaikki mun ongelmat ratkee rahalla. Niin elämässä menee tosi hyvin silloin. Et mulla on hyvä olla itteni kanssa. Mulla on hyvä parisuhde, mulla on ihana perhe, mulla on ihana koira. Mulla on aitoja hyviä ystäviä, joiden kanssa mulla on hyvä olla. Mulla on kiva työpaikka. Mulla on harrastus, josta mä haaveilen, että siitä tulee mun ura ja mä nautin siitä. Ylipäätään mun hermosto on balanssissa. Niin mitä mä vitsi valitan oikeesti? Joo, auto meni paskaksi. Joo, koirat lähtee hampaat. Mut mitä mä valitan? Mulla on elämässä oikeesti tosi paljon. Mutta totta kai asioita saa surra. Ja se oli tosi hyvä, että mä murehdin ja itkin. Ja just tolleen, että musta tuntuu, että silloin kun asiat tulee, ne tulee ryminällä. Sitten kerralla tolleen, niin sit se tuntuu pahalta. Et vastoinkäymistä on helppo hyväksyä silloin, kun ne tulee yksi kerrallaan. Mutta jos ne tulee kerralla, niin sitten se tuntuu vähän vaikeammalta. Mut joo, en tiedä. Pitää huomenna varmaan mennä pyörällä töihin tai jotain. Se on vaan paha, että kun siinä on kuitenkin kesärenkaat ja tuohon hiton liukasta. Meillä on mäkeä toi. Mä oon niin mäessä, että se on niin alamäkeä ja sitten se on ylämäkeä. Että se voi olla vähän rankkaakin. Toki mä voisin myös kävellä. Eihän mulla huomenna,
Me mennään huomenna viettää Eveliinan kanssa ystävänpäivää tonne Mudikselle. Voihan mä kävelläkin. Ja se Vella on vapaa, niin hän voisi tulla vaikka hakemaan mua töistä yhdessä lenkillä. Pitää jutella. Mut kuitenkin asiat ovat ratkaistavissa ja monesti omalla asenteella, siis oikeasti ei korosteta tarpeeksi sen oman asenteen voimakkuutta. Mä oon ollut vaikeasti masentunut ja se kuuluu siihen sairauteen. Se asennevamma myös kuuluu siihen sairauteen. Se, että sä oot välinpitämättä, sä et usko mihinkä kaikki on paskaa tai ei tunnu miltään. Se niinku ihan jäätävä negatiivisuus, niin se kuuluu siihen sairauteen. Mutta kukaan muu kuin sä itse ei voi sua parantaa. Mulla meni 10 vuotta. Kunnes mä niinku oivallasin sen, että kaiken pitää muuttua. Myös minun ja ottaa vastuu siitä itsestä ja siitä omasta muuttumisprosessista ja semmoisesta, että ymmärtää syyt omalle käytökselle ja sille, että miksi muuttuu ja muuta. Ja siis tää on tapahtunut siis vuosia sitten. Mä oon ollut jo noin 5 vuotta. Mulla on mennyt tosi hyvin. Oho, mutta sitä ennen mulla oli tosi rankkaa. Ja kun mä oon huomannut, että mä oon ottanut sellaisen positiivisemman lähtökohdan elämälle. Ehkä se on myös se, että mä oon oppinut sen, että kaikilla on tarkoitus ja kaikilla ei ole tarkoitus olla mua vastaan ja näin. Niin mä oon saanut niin paljon hyvää mun elämään. Silleen just kaiken, mitä mä just luettelin. Mikä mulle on tärkeintä, niin mun läheiset ja sitten mun oma aika ja minä itse. Niin ne on tosi tärkeää, että pystyy olemaan itsensä kanssa sinut ja nauttii omasta seurastaan ja itsestään. Ja se myös, että niin kun ymmärtää sen, että olen ihan yhtä hyvä kuin muut. Just se, että en ole paskempi kuin muut, vaan olen ihan yhtä hyvä. Mutta mä oon kyllä onnekkaassa asemassa silleen, että mä oon onnellinen. Mutta mä uskon, että onnellisuus johtuu siitä, että kun oli niin pitkään onneton, niin mä joka päivä yritän vähän muistella sitä. Okei, toi oli paskaa. Toi oli ihan paskaa sana. En muistele, mutta mä yritän, se on totta. Mutta aina kun tulee joku negatiivinen tilanne, niin se on fakta, että mä silloin aina yritän miettiä, että hei, asiat vois olla huonomminkin. Vaikka saa surraa ja mä surenkin asiat, jotka on joskus huonosti. Mutta sitten kuitenkin aina tulee se mieleen, että hei, ei asiat olekaan ihan niin huonosti. Mutta se, että se sun oma asenne ja semmoinen, että sä itse valittet sen, että miten sä suhtaudut asioihin ja miten sä käyttäydyt ja kaikki tommonen, miten sä elämässä elät, niin sä itse valittet sen, ellet sä sitten oo vaikka sillä tavalla vammautunut tai että sulla on jotain niin kuin liikuntarajoitteita tai näin, että sä et silloin voi. Mutta puhutaan nyt sellaisista ihmisistä, jotka kykenee itsenäiseen elämään. Niin valta on sulla, pallo on sulla. Sä voit lähteä ihmissuhteesta, sä voit tehdä muutoksen. Mutta kaikki se, mitä sä pusket ulos, tulee suhun takaisin. Hyvässä ja pahassa. Mä oon huomannut, että kun on kaikille ystävällinen, huokuu positiivista energiaa, on ymmärtäväinen ihmisille, ei tuomitseva, vaan semmoinen ymmärtäväinen, että jos joku mokaa, niin sä oot silleen, että sä ymmärrät, okei, niin kuin noin. Toki ei kaikissa tilanteissa. Jossakin kohtaa, jos joku mokaa vähän liian paljon, vähän liian usein ja vähän liian rajuilla tavoilla, niin aina ei tarvi ymmärtää. Se on ihan hyvä, jos sä ymmärrät, mutta sun ei tarvi hyväksyä. Ja näin, mutta mä tarkoitan esimerkiksi silleen, no mä otan esimerkin. Mulla oli tänään PR-tapahtuma. Mä sain pitkin viikkoa viestejä, että ei pääse tapahtumaan. Mulle tuli tosi iso harmi. Mut sit mä suhtauduin asiaan silleen, okei, näin. Ja sitten tänään esimerkiksi, mulla oli siis sanottu, että nämä tyypit oli vielä niinku toisella päivällä tai toinen näistä, tai varmaan itse asiassa molemmat olivat, hei nähdään torstaina ja näin. Vieläkään ei ole mitään kuulunut. Siis tapahtuma oli ja meni. Niin mulle tuli siitä tosi paha mieli, että mulle tuli vähän sellainen olo, että eikö he arvosta sen vertaa niin kuin sitä, että mä oon järkännyt semmoisen, tai että me ollaan järkätty semmoinen juttu ja he on ilmoittautunut, että he vois niinku ilmoittaa, että en pääsekään tulee, vaan se, että he niinku kokonaan jättäytyi pois niin, että he ei ilmoittanut ollenkaan ja odotettiinkin joku 10 minuuttia. Niin sitten ajattelin sitä, että tuli kyllä tosi paha mieli, mutta ekana sitten tuli semmoinen, että
toivottavasti niille ei ole sattunut mitään. Et toivottavasti tälle on joku hyvä syy ja että tulee helpotus, jos he kertoo, että hei, meni ohi sittenkin tai tuli jotain muuta, niin että kuitenkin kaikki on hyvin. Niin silläkin, että miten sä reagoit siihen juttuun, niin sillä on tosi iso vaikutus. Että semmonen, että lähtee vaikka hyökkäämään tai että voi vittu, miksi et niin sillä. Että kuitenkin maailma ei loppu. Ja ehkä juuri se, minkä mä sanoin, mä uskon, että kaikella on tarkoitus ja se vie mua tässä elämässä eteenpäin. Mä en siis usko Jumalaa eikä mitään sellaista, mutta kaikella tässä elämässä on tarkoitus, ihan kaikella. Joten sen takia mä en myöskään niinku enää loukkaannut asioista tai otan niitä henkilökohtaisesti niin paljon. Tai mä en enää niinku esimerkiksi murehdi niin paljon, koska mä tiedän, että sille on syy, minkä takia jotain tapahtuu. Sille on tosi niin kuin varmasti syy. No niin, oi että miten ihanalta näyttää tämä. Voi jummi. Kiitos Kira. Mä rakastan Kiraa. Kira on siis yksi mun parhaista ystävistä. Ja siis mä rakastan Kiraa tosi paljon. Ja meidän tapaa ostaa toisillemme lahjoja ja yllätyksiä. Mä rakastan myös mun kumppanissa erityisesti sitä, että hän antaa mun niin vapaasti näyttää mun rakkautta muille ihmisille. Tarkoitan tässä sitä, että kun on ollut vaikka joitakin ihmissuhteita, niin se hyvä kun saa niin kun halata kaveria, saati sanoa sille vaikka, että rakastaa tai jotain. No ne on toki ollut sitten tosi toksisia ylipäätään, mutta tiedättekö, että Eve sanoi mulle joskus, että sä voisit jakaa sun rakkautta joskus muillekin. Siksi, koska mä oon semmonen, että mä esimerkiksi askartelen tosi paljon kaikkea semmoista 100 siitä, miksi rakastan sua, ja teen kaikkia tollasia. Mä kirjoitan rakkauskirjeitä, mä ostan kukkia, mä ostan lahjoja, mä yllätän. Se on niinku, ja semmonen niinku sanallinen viesti sitä varsinkin, niin se on voimakkaasti mulle semmonen, niinku, että oot niinku tärkeä näin. Niin sitten se, että Eveliina niinku hyväksyy sen. Se on iloinen siitä, että mun ystävät voi esimerkiksi antaa mulle sellaista rakkautta myös takaisin. Ja että esimerkiksi toi, että Kira ostaa mulle kukkia. Ja mä oon niin onnellinen siitä. Evelina ei ole hirveästi kukkien ostelija. Kuulemma johtuu siitä, että kun mä en välttämättä pidä niistä kukista aina huolta sitten. Myönnän. Mutta niin, hän ei osta niitä kukkia, koska se on sit silleen, että kun hän joutuu ne kuitenkin sit itse hoitaankin. Mutta kun mun kaverit ostaa mulle kukkiin, mulle tulee hyvä mieli. Ja Evelle tulee tosi hyvä mieli, koska mun kaverit on saanut mulle hyvän mielen. Ja myöskin mä kirjoitan mun kavereille kaikkia rakkauskirjeitä ja tällaisia. Totta kai ne on ihan semmosia platonisia. Silleen, että en mä nyt rakasta niitä samalla tavalla kuin Eveliinaa. Mutta mä rakastan mun ystäviä tosi paljon. Ja mun sydän särkyisi myös tosi paljon, jos joku mun oikeasti tosi läheisistä ystävistä niin tapahtuisi jotain tai näin. Ja mä näytän mun ystäville rakkautta varmaan yhtä paljon kuin mä näytän Evelle. Tai no toki en näytä sen takia yhtä paljon, koska me asutaan yhdessä ja mä pystyn päivittäin antaa jonkinnäköistä rakkaudenosoitusta. Mutta kun mä oon niin rakastava, mä oon rakastaja, mä oon lover. Niin sitten se on ihana, että mulla on myös kumppani, joka arvostaa sitä piirrettä mussa, että mä haluan tehdä niin paljon kivoja juttuja muille ja mä rakastan muita. Ja se ei yritä niinku tukahduttaa sitä piirrettä musta. Se ei ole mustasukkainen musta. Ja sitä mä rakastan, kun se ei ole mustasukkainen musta. Koska musta se on ihanaa, että mun puoliso tietää, että hän on aina mulle se ykkönen. Ja vaikka mä kuinka sanoisin muille, että sä oot niin upea, sä oot kaunis, mä haippaan muita ja mä sanon muille, niin kuin mun rakkaille, että rakastan sua ja ostan muille kukkia ja kaikkea tollasta. Annan niille semmoista laatuaikaa. Järjestän mun kavereille välillä treffejä, esimerkiksi Kiralle jotain, että mä laitan paikat oikein hienoksi, laitan maalausjutut siihen ja näin. Niin se ei ole mitenkään pois Eveliinalta. Se on vaan silleen niinku ihanaa. Niin mä rakastan sitä. Mä uskon, että siksi myös me ollaan niin onnellisia yhdessä, koska se ihminen ei tukahduta mussa mitään. Silleen, että mä saan olla täysin mä. Ja mua ei syyllistetä sitä, että mä oon täysin mä. Ja totta kai se, että mä rakastan Eveliinaa yli kaiken ja eniten tässä maailmassa, niin
en mä ikinä tekisi mitään, mikä oikeasti sit loukkaa sitä. Että jos Evelina ikinä kertoo mulle, ja näinhän totta kai käynyt, että se on vaikka sanonut, että hei, että musta ei tunnu hyvältä, jos näin, tai että niinku, mua loukkaa tämmönen, tai näin, ollaan kuitenkin 5 vuotta oltu yhdessä, niin aina laitan sen korvan taakse, ja niin jos olen tehnyt niin pyydän anteeksi totta kai siitä, että olen tehnyt niin. Ei ole mitään esimerkkiä antaa, mutta aina otan ensisijaisesti mun kumppanin, hänen tunteet huomioon, hänen mukavuusalueensa huomioon niin, että en ikinä aiheuttaisi hänelle sellaista tunnetta, että vaikka että hänelle tulee häpeällinen tunne tai että hän kokee jäävänsä jonkun toisen ihmisen varjoon tai että mitään tuommoista mä aina priorisoin, että hän on mun number one. Mutta kaikille muillekin multa riittää rakkautta. Mutta tää lähti keskustelu siitä, että kun meillä on just tämmönen Kiran kanssa semmonen ihana tapa, että me ostetaan toisille yllätyksiä. Huomenna on ystävänpäivä. Ja mä en ollut muistanut mitä Kiralle, enkä muillekaan mun ystäville. Toki toi tapahtuma sai nyt olla se. Mutta siis, niin Kira toi mulle keltaisia ihania tulppaaneja. Niin siitä tulee aina vaan niin hyvä mieli. Ja sitten just toi, että kun Eve ei oo yhtään romantikko. Tai siis se ei tule siltä luonnostaan. Eve on sellainen, niin kuin, että miten se näyttää rakkautta on sillain, että jos mulla on 2 kilometrin työmatka ja Evellä on 20 kilometrin työmatka, mä oon laiska paska ja mä oon silleen, mä haluaisin mennä autolla. Se antaa mun mennä autolla ja hän menee itse bussilla sen takia, että se on sen tapa näyttää rakkautta. Että mulla on helpompi elämä, on hänen tapa näyttää rakkautta. Että mulla on niin kuin, mua kuormittaa vähemmän. On hänen tapa näyttää rakkautta. Hän niin kuin, tekee jonkun asian siksi, että mulla olisi helpompaa. Ja mikä niin kuin, tavallaan, toihan on niin kuin, yksi parhaista tavoista näyttää rakkautta, se, että sä huomioit toisen, sen voimavarat ja myös tämmöiset niin kuin, ihan vaan, että mitä toinen haluaa ja toivoo. Niin se, että joo, mä en saa häneltä niin kuin, ukkia alvariinsa silloin tällöin, siis tosi harvoin, mutta ylipäätään niin kuin, joskus saan. Mutta totta kai sit itse asiassa, aina jos mä sanon Evelinalle, että mä toivon jotain. Jos mä sanon silleen, että mä kyllä toivoisin, että sä ostaisit mulle joskus kukkia suklaata, niin yleensä viikko siitä se ostaa mulle. Et se on semmoinen, että hänelle pitää vaan sanallisesti se niin kuin ilmaista se oma toive, niin hän kyllä tekee sen. Mutta kun se ei tule siltä vaan luonnostaan, niin sit musta on ihanaa, että ja sitten kun Eve sanoi myös, että hän itse niin ei välitä niin paljon esimerkiksi just siitä, että ostetaan koko ajan kukkia tai niistä rakkauskirjeitä tai näin, niin sitten se on ihanaa, että kun sitten mulla on semmoisia ystäviä, jotka välittää just sellaisista jutuista, niin sitten saa sen niinku fiiliksen, että sille niinku rakkaalle ystävälle vaikka kirjoittaa jotain tai antaa lahjaa ja sitten se antaa takaisin, niin mä saan silti sen fiiliksen. Joo, se niinku, tiedättekö, että niinku sun ei tarvi saada sun kumppanilta oikeasti kaikkea. On tiettyjä juttuja, mitkä haluu vaan kumppanilta, mutta sun ei tarvi ihan kaikkea sun kumppanilta saada. Sulla pitää olla vaan kourallinen ihmisiä sun elämässä ja sit sä saat niiltä kaikilta vähän jotain. Ja sit sä pystyt niille kaikille antaa vähän jotain. Et ei tarvi olla yksi ihminen, jolta sä saa kaiken. Mä luulen, että niinku parisuhteessa saattaa kaatuukin sen takia, että ihminen jotenkin olettaa ja odottaa, että sä saisit siltä yhdeltä ihmiseltä kaiken. Vaikka oikeasti rakkautta on mun mielestä se, että sä rakastat sitä ihmistä just sellaisena kuin se on ja sä hyväksyt sen just semmoisena kuin se on ja sä et lähde niinku muuttaan sitä ihmistä. Totta kai just tommoinen, että sä voit kertoa toiveista ja näin. Vaan että sä annat sen olla ja sit keksitään ratkaisuja siihen ja sit sä löydät muita ihmisiä, joiden kanssa vaikka tämmönenkin lahjanosteluinnostus niin kolahtaa. Ja sitten sä niinku, tiedättekö, että ei niinku parisuhteelta ei tarvi saada kaikkea. Evelina ei halua mennä mun kanssa kalastamaan. Se on fine. Mulla on omat kalakaverit siihen. Evelina ei kiinnosta tehdä mitään videoita, TikTok-videoita tai ylipäätään tälleen olla mukana tämmöisissä hommissa niin paljon. Se on täysin fine. Mä kunnioitan hän 100%. Mä en häntä tunge yhtään sen enempää. Että kyllä mulla on ihan kaikkea, mitä mä oon julkaissut mun someissa, niin mulla on lupa. Ja niin kun, mulla on lupa ihan puhuukin. Hänestä eihän tällä hänen naamaa enää. Mut siis niinku, et mitä nyt mulla katkes aivoit?
Niin. Että häntä ei huvita tommonen. Mulla on omat tyypit siihen, niin kuin TikTok-hommiin ja videohommiin. Eveliina ei niin paljon. Okei, no Madhouse, toi keramiikkastudio on ihan mun oma juttu. En mä kyllä halua käydä sen koko ajan kaverin kanssa. Mutta mulla on myös omat kaverit siihen. Toki me mennään huomenna sinne yhdessä. Mutta silleen, että mulla on niinku omia tai eri juttuihin omat tyypit. Omat kaverit tai ystävät tai näin. Ja se on niinku mun mielestä tosi hyvä. Ja sitten mulla on se mun parisuhde, joka on just semmonen, että mulla on hyvä olla, hänellä on hyvä olla. Meidän yhteiselämä on ihanaa ja parasta tässä on se, että se on mun maailman paras ystävä. Että mä pystyn juttelemaan sen kanssa ihan kaikesta. Se saa mun olon aina loput paremmaksi. Ja me ei ikinä loukata toisiamme tahallaan. Esimerkiksi meidän riidat on ohi aika nopeasti, koska se on sellainen, että jos tulee joku, me tiuskataan vähän ja sitten hengitellään vähän ja sitten pyydetään jo anteeksi. Että niinku ikinä me ei lähdetä mihinkään loukkaisjuttuun. Mä uskon, että siis kun meillä on niin terve parisuhde, niin me ollaan niin onnellisia. Ja myöskin se just, että meidän elämä ei ole meidän parisuhde kokonaan. Et meillä on niin paljon kaikkea muutakin. Päämääriä ja unelmia, omia ja yhteisiä ja näin. Niin mä koen, että mä oon kyllä maailman rikkain ihminen, vaikka on siis ihan taloudellisesti en ole rikas. Mutta koska mulla on se, mistä varmasti moni ihminen tälläkin hetkellä unelmoi. Että mulla on niin hyvät ja aidot ihmissuhteet. Ja mä oon siitä kiitollinen myös itselleni, että mä olen ymmärtänyt sen. Että mulla on tässä jo kaikki, mitä mä oikeastaan tarvin. Että vaikka mulla on unelmia esimerkiksi tuossa taiteessa ja näin, niin mä oon päässyt silleen mun elämän määränpäähän, että mä oon ymmärtänyt, että mitä mulla oikeasti on. Ja ymmärtänyt sen, että mä en tarvi mitään enempää. Mulla on hyvät ystävät. Suurin osa mun läheisistä ystävistä on ollut tosi kauan mun ystäviä. Silleen niin kuin puhutaan 10 vuotta ja yli 10 vuotta ja näin. Ja sitten jotkut on ollut vähän vähemmän vuosia, mutta useita vuosia kuitenkin. Et mulla on pysyvät hyvät ystävät. Jotka on, niin kuin, tekee hyvää mulle ja mun hermostolle. Ja että ne on hyviä ihmisiä, hyviä tyyppejä, ihania. Ja sit mulla on tää pieni perhe. Ja sitten mulla on ihan kiva pieni työyhteisö ja näin, niin mikäs tässä? Tai sillä lailla, että ihmisten pitää vaan oivaltaa se, mitä niillä jo on. Monestihan se sanotaankin, että kun ihminen menettää kaiken, niin se vasta tajuu, että kuinka onnekas se olikaan. Niin mulla on se onni, että mun ei tarvinnut menettää mitään niin kuin periaatteessa. Ja mä oon jo tajunnut, mitä mulla on. Niin siksi mä oon tosi onnekas. Ja sen takia mä myös oonkin silleen, että jos kaikki ei aina mene, eikä meekään kun mä haluan, ja tulee välillä vastoinkäymisiä ja näin, niin sit mä oon aina silleen, että no mitä sitten toisaalta. Elämä on tässä ja nyt, ja et, niin kun, mä oon ihan sairaan onnekas ja onnellinen ja näin. Semmoisia ajatuksia.